Missäs pojat me ollaan? Me ollaan messuilla. Me ollaan messuilla. Kyllä, isolle kirkolle tultiin. Täällä on Toni. Sano moro. Täällä on Toni moro. Toni on kameran kanssa täällä. Vittu täys kuvaa. Joo. Poliisilta saatiin tällaiset avaimenperät Vennin kanssa. Kaapro ei saanut, kun se ei päässyt kirjautumaan sisään. Onko ollut hienoja mopoja? On ollut jo. On. Onko Eetu ollut hienoja mopoja? Hyvä. Venni meinaa kysyä MP:ltä, että paljon Hussessa oli tehoa. Tuleekohan oikea vastaus? Ei välttämättä. Joo. One eternity later. Venni ei poliisi antanut lupaa kuvata. Ei antanut poliisi lupaa kuvata. Ai. Ne on kyllä vähän perisestä nuo poliisiukat. No joskus ne tuppaa olemaan. Niin on. Venni, mopokeuli. Ei vittu, se ei fotokeuli. Ei! Ui vittu, rallikispe löytyy. Mä keulin sen. Venni keulii rallikispeellä. Oi, vittu se on kyllä seksikkään näköinen mopo. Kaapro keulii kispeellä. Oi vittu! Sitten täällä on tällainen vähän vakiompi kispe. Ai että. Tässä on siisti helmiä. Niin, no tää on vittu hieno. Pojat ihmettelemässä kismeet. Ai että. Silloin on ajettu 700 metriä. Sitten täällä on Santulle Speed Fight 2. Pitäisikö ottaa Santulta tosta yksi stikkari? Moro, Sukoistapeli Daniel täällä. Puhutaan vähän raiskauksesta. Näin. Missä ne kaikki kumimujut on tuolla? Missä kumimujut? MP-messut. Ja jees. On tää ihan ok. Ihan ok ollut tää. Joo. Mitä ei ollut? Venni, se on hieno DT siinä. Ei ollut topin DT. 88 BR paistaa. Siinä on tekniikka. Eetu, nyt on tutun näköinen tunturi täällä. No iskän olis päässyt. Se on paremmassa kunnossa. Ihan helposti. Niin se on vielä paremmassa kunnossa. Niin se on paremmassa kunnossa. Niin mikä lifani tossa oli tossa 125 lifani.
Sellainen. Erikoisempi peli. Oh. Eetu, onko edes USA? Mä syytyn 140. Oho. Onks tää King Road? Hyvä tarina tällä vuonna. Siitä voitte lukia. Täällä on tää räppaajan derbi. Nähdään, kun tää on ollut pelkällä rungolla. Joo, Venni oli musiikkivideon kuvauksessa. Niin oli Kaaprokin siellä. Ai, ei ole litkun paikallaan. Mielipidet sähkömopo leikkimisestä. Ihan vitu vammaisen näköistä. Pitäisikö mennä vähän näyttämään? Mene näyttämään. Se on jalat aivan vitun kipeät, Vennillä on selkä kipeä Volvon rassaamisesta. Iskä seisoo siellä. Venni ei päässyt keulimaan, siellä oli sellainen sähkömopo testailu ja nyt siellä joku vitu reikäpää ottaa sen mopon ja se tulee sen pikkasen liian kovaa, niin se vetää sellaisen mahaluisuun sen niinku järjestäjän päälle siellä sen mopon kanssa. Niin just ennen Venni, että Venni ei päässyt niinku just ajamaan siihen. Joo. Tuolla muuten tapahtui faijakuva just tuolla noin. Johtotähti. Kyllä, messut ohi. Ai että. Eikö se oo tähtäin kohti Lahtea? On. Kyllä.